Lähdetään treenaamaan. Lähiviikkoina mä saan käyttööni vihdoin sellaisia tuotteita, millä mä oon ennenkin saanut aikamoisia tuloksia. Mä olin nyt tässä hiljattain kävin vähän juokseen semmosilla barefoot-kengillä, mitä toi sellainen kaveri kuin olikohan June Glooms on mainostanut blogissaan urbaanioranki.blogspot.com. Ja kävin ostamassa ne ja sit juoksin tietenkin heti jonkun 5 kilsaa niillä asfaltilla aikamoista vauhtia. Ja sit mulla meni pohkeet aika kipeäksi ja pian mä saan käyttöön sellaista kamaa, että mä tiedän, että kun mä oon niitä vetänyt jonkun kuukauden, niin sit ei tulisi enää kipeäksi. Ja sit mä voin treenata ihan eri tavalla ja se vaan vie sen palautumisen ihan eri luokkaan. Voin kertoa niistä myöhemmin. No joo, en sano enempää nyt. No, täällä on aika hienot maisemat, hyvä meininki. Tää ei ole ihan niin viidakko, että voisin juoda tuosta vedestä, mutta ei paljon puutu. Voisin melkein käydä vaikka pulahtaa. On tässä jotain. Hyvä. Joo, tää on semmoinen salainen paikka. Tänne mä tuun aina mietin kaikkia asioita. Tällä hetkellä mietin sellaista juttua, että tuolla päin on sellainen puu, jossa aina kun mulla on joku juttu, mitä tarvii vaan kelata ja tarvii olla rauhassa ja nauttia niistä, voisiko sanoa, hyvistä energioista. Ja jotenkin vaan olla rauhassa, olla itsesi kanssa. Ja katsoa auringonlaskua, mikä on ihan kohta. Niin musta tuntuu, että mun tarvii melkein kiiruuttaa. Nyt on treenattu ja I'm out.